Terve! Osa 3. Nyt mulla on teksturipakki, mutta mä olin tehnyt osa 3, mutta ei ollut jostakin syystä. Ei ollut rakentanut tätä. Minäpä nyt ekaksi esittelen, mitä mä olin rakentanut. Haluaisin katsoa, tää on niinku mun farmi. Jotakin palasia vielä puuttuu. Tuossa on tuossa kurpitsaa, tuolla on sukarkaneita, tuossa on jotain. En tiedä tämän teksturipakin väreistä. Milloin mikäkin on valmista. Joo, ne on ton värissä. Milloin kun on valmis. Apu. Hirmu kun on vaikea tehdä. Hoeta. Haluaisin vaan eli varsinaisesti mulla ei ole mitään kauheasti tehty. Hain timanttia, lähdin vaellusretkille. Löytän tämän verran tavaraa. Rakensin yläkerran. Löysin villaa ja tein siinä tollaista sengyn. Ja tässä on mun vaellustavarat. Minä löysin limeuulia ja lapislasuli tuli löydetty ihan sikana. Ja timantteja tuli ihan sikana myös. Että. Mitäs tässä jaksossa voisi tehdä? Niin, sitten mä rakensin tällaisen. Mun oma pikku kaivaus. Myös olisi. Noin. Lisättiin vähän tortseja, että mä pystyn tehdä tätä. Kyllä tortsit sitten. Mennään hakemaan. Elikkä mennään hakemaan tortsit ihan heti ensimmäisenä. Tuossa toivon joululaksi uuden mikin, koska tämä on aika rikkinäinen. Niin pakko saada uusi mikki, koska en mä tällaisella rikkinäisellä jaksa tehdä. Tän kivaa. Kauhea lagipiikki tulee tässä, kun yrittää mennä alas. Pelkää aina, että osaa mä kuolen. Hiiltä heti ensimmäiseksi tuolla. Tuollahan on kultaa tai mitä tämmönen. Hakataan hiilet pois. Tuollahan on joku luola. Wow. Lapislasuria. Mennään hakemaan. Joo, en taida mennä hakemaan. Ehkä nyt ihan vielä ironia. Eikö se alku 2? No, tortsei sit lisää. Vähän valoa, niin kuvaruus näkyy paljon. Mä tonne viitin mennä, koska mä en tiedä mitä mä tonne ylös. Ja kohta mä laitan difficulty vähän paremmaksi. Koska sitähän tarvitsee. Täällä voisi edes tehdä. Oho. Tossa on tämä. Noin, tämä näin. Rakennetaan rappuset. Oi puuhapete. Tehty on. Oi puuhapete 2. Okei, täällä ei sit näe mitään. Tää tarvii valastusta, koska muuten tää mun kamera ei ota hyvin. Näin sitä pitää. Mä oon kato vasta
Latailen tossa MV3 asentelen koneen. Samalla teen videon. Siinä kestää noin rapiat 2 tuntia. Mikä paikka? Klassikko. Okei, tästä mä ajattelin tehdä se 15 minuuttia version. Tässä jaksossa käyn tekemään kirjasta. Ei, kun mä teen valotalon. Et oo ennen tehnyt valotalon. En jaksa mennä. Mikä se lairani oli? Että mä pelaan 1.0. Edelleen, jos haluatte pelata, päästä YouTubeen Minecraftissa, lähettäkää mulle pyyntöjä. Ja teillä pitää olla oma serveri, missä voidaan kuvata survivalia. Niin. Vieraana on, mitä enemmän tulee katsojia, jos tekee online-videoita, sitä kauemmin hänen kanssaan teen videoita. Okei. Hiiltä tuli. Okei, tonne laitetaan puolet ja pistetään sinne ironit ja tonne laitetaan gollit ja laitetaan sinne joku tuolla. Niin, otankin tästä mieleen. Toi yläkerta on mun sellainen ruokapaikka, ruoantekopaikka. Kohta tulee eli kohta alkaa olla 10 minuuttia täynnä. Rapiat, ehkä 3 minuuttia vielä, niin Pääsenkö mä nyt vielä nukkumaan? Oi, aamu tulee ihan tuota pikkaa. Käydään mun farmilla. Okei, nää pitäis olla tehty jo. Mitä vitsi? Eiks nää me yhdessä? Eiks nää jutut me yhdessä? No okei. Okei, tehdään timantti hoe. Joo, hoe timantti, josta tarvitaan. Meni 1, 2, vissi 3. Ai. No, tännekin tarvii crafting tablen tänne ylös. No, miksi mä olen saanut? Uuden hoe. Rakennetaan tuosta crafting table. Beginning mark. Noniin. Nyt oliks se 1 vai 2? Mä oon niin bro. Diamonds. Tarvin 2 tollasta ja sitten onko se 2? 2 oli. Syötä noin oikees. Ei jaksa lukea. Niin, lapio mä tarvin siitä, että voi käydä tekemään tuota. Tännekin tarvitsen myös crafting tablaa. Tiedoksi vaan. Ja sitten nää pitää valaista, että jos yöllä joutuu farmailemaan. Koska tie pitää aina valaista. No eiköhän toi valoja riitä. 9. Nyt näyttää olevan kohta se 10 minuuttia täynnä. Noin 9 minuuttia vasta mennyt. Onnetaan toi tuohon. Rikotaan nämä. Näin. Kun mulla on nyt näitä sukarkana ihan sikana. Laitan kasvamaan. Ei! Taas on väärä väri. Mennään nyt väreissä, kun sen pitää olla toi, jep. Tämä joo.
Joks pistää sukaria, pistää... Hei! Oh yeah, siinä tuli heti sukari. Ai. Nyt. Vitsi. Ai ota ne heinät. Mä menen hakee tuota hiekkaa. Tarvitsee lasia, että ton saa vaan. Huhhuh. Tässä on 10 minuutin paikka aina tulee nämä pikkulakit. Älkää härmoilko katsojat. Kyllä mä vielä saan ne joskus parannettua. Voi, mikä kukkulahan se tuolla. Ensi jaksossa 4. mä teen sinne seikkailun. Apua! Sydämeni joulutien ja mieleen hiljaiseen. Jos Jeesus lapsi kuolee uudelleen. Jos näistä ei saa lasia, niin... Poras mulla on. Ootteko sä ne edes? Apua! Mä tein tätä näitä yksin kuolemaan. Mo! Sanon tolle kaverille. Elikkä video loppuu kohta. Joo, video loppuu, niin moi!